Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan uutta läpipeluuta. Tänään tehdään historiaa, sillä me olemme täällä Nuu Super Luigi U läpipeluun kanssa, Apetsin ja Keksin kanssa ja historiallisesti ensimmäistä kertaa Facecamin kanssa, joten hei kaikki. Hän on Apetsi, hän on Kekis, jos sanoin muuten Keksi, ei olisi ensimmäinen kerta. No pojat, milläs fiiliksellä olemme täällä jälleen vanhan kunnon Nuu Super Luigi U:n parissa? Eli tosiaan, jos te ette tienneet, niin Nuu Super Luigi U ja nämä Nuu Super Mario Bros. Pelit on ollut tuolla mun Lennolla 3-kanavalla semmonen niin yleinen vitsi. Elikkä näitä on muuten pelattu kissojen ja koirien kanssa, että on pelattu Nuu Super Mario Bros. 500%, on pelattu Mario U monta kertaa 100% ja Luigi U vaan kerran. Sanokaa teki jotain, niin mien on vaan jatkuvasti äänessä täällä. Ok. Mutta joo, tosiaan, milläs fiiliksellä te olette täällä tänään Nuu Super Luigi U:ta starttailemassa? Piti tuo anime ja Overwatch lopettaa. vähän ärsyttävät fiilikset. Tosiaan. Ihan ok. Joo, minä ja Apetsi meinattiin, että oltaisiin otettu Overcookeria. No, minä ja Kekis oltiin, tai mä sanoin Apetsille, että tuu tänne. Samalla minä ja Kekis oltiin täällä ja juotiin pommakkia, syötiin kakkua, juotiin limsaa. Joten minun mielentila on ainakin sen mukainen. Mutta joo, lähdetään tästä sitten pelailemaan. Hetkinen, eka mäkin tarvitsen viiohjeita, koska me pelataan monipelinä. Eikö tuolla ole varsin boost? On. No, joo. No, aloitankaapa tänne, niin minä otan Wii-ohjaimen. Sinänsähän tässä ei ole mitään hätää, kun on Facecam, niin minä saan jättäkää kätevästi. Mitä ykköspelaa? Kekit on ykköspelaaja kerrankin. Mä oon tottunut itse olemaan ykköspelaaja. Mä en halua laittaa. Vaihtaa ohjaimen, kiitos. Mä oon itse tottunut siihen aina, että minä olen Luigi. Mutta joo, tosiaan, tässä on tää Nabitti. Se on ihan taisi kusetushahmo, joten te ette kumpikaan pelaa sillä. Miksi tässä on Mario? Tää on Luigi U. Se selitetään tässä alussa. Mitäs tää on muuten kumpi? En mä tiedä. Okei, en tiedä. Ihan semmoinen, se selviää pelatessa. Mä ehkä editoin sen siihen videon. Mutta kattokaa, Mario on vaan hävinnyt. Siinä on se hattu. Mutta joo, tosiaan Super Luigi U:ssa on syvällinen ja monipuolinen tarinan kerronnallisuuden huippua hiova tarina. Elikkä Mario ja, anteeksi, Luigi ja kumppani ovat kakulla, kunnes Bowser hyökkää. Sen jälkeen on luvassa varastetaan Peachi ja siis tää cutscene on mun mielestä ihan perseestä. Mä oon nähnyt tän niinku, en tiedä monta kertaa, sitä ei oikeasti vaan pysty skippaamaan, niin se ärsyttää mua aivan suunnattomasti. Se ei ole kiva, että tämä täytyy katsoa, siis se ilme kertoo kaiken, että on kiinnostuneen semmonen huipussa, mutta joo tosiaan Overcookeria piti alun perin nauhoitella, mutta sitten me keksittiin, että nyt nauhoitetaankin Luigi U:ta, koska mitä olisi Laren kanava ilman jotain Nuu Super Mario Bros. Co-opia? Ja se hitto täällä huoneessa on kuuma. Niin on. Mä voisin avata tuon ikkunan, mutta sitten tää mun todella hieno valaistus kärsis huomattavasti. Tos varmaan vaan kaikille muuten parempi, että se valo tulisi suoraan tuota takaa ikkunasta. Tää tulee onneksi tosiaan tuolta ylhäältä. Mutta no, se olisi melkein tasaisempaa, jos se tulisi suoraan tuosta ikkunasta. Se olisi paljon tasaisempaa. Joo, no se voidaan katsoa ensin. Meillähän ei ole mitään kiirettä tässä hommassa vielä. Eiköhän tää kuitenkin korruptoida. Niin. Eiköhän tää kuitenkin pari kertaa pelata, että mä muistan sen meidän viimeisimmän Nuu Super Mario Bros. UK-opissa. Montako kertaa me nauhoitettiin se ensimmäinen jakso? Siinä oli kyllä, niinku, jos jossain läpipelussa voi mennä asiat pieleen, niin se oli se läpipelu. Se on ihan päätöntä, mitä siinä oli. Ei haeteta nyt uusi ennätys. Jos viime kerralla pelattiin 5, niin jos nyt 10 kerralla tällä kertaa, saa varmasti sitten jokaisella otolla. Ja tosiaan meillä on vielä tässä välissä kerätty päättää, onko tää 100% läpipelu, vaan me etetään se teidän katsojien päätettäväksenne. Elikkä mikäli haluatte 100% Kekis oli silleen, että minut pakotettiin muutenkin jo mukaan. Joo, nyt me päästään. Ai niin, tässä oli tää kauhea pomppumekaniikka, hyvin kauhea. Ah, mä oon keltainen, okei. Joo, eli sä oot keltainen ja Apetsi on silloin tuo sininen pähkinä orava. Siis, kyllähän tämmöstä voi lentää. Et pysty, koska meillä ei vielä näitä power-appeja. Ottakaahan siitä, että saatte. Ai niin, tässä on vaan 100 sekuntia aikaa, niin ei kyllä mitään jää odottamaan. Joo, yrittäkää saada tuo pähkinä orava hengiltä ja sitten mennään. Mutta tosiaan yritetään kerää näitä tähtikolikkoja mahdollisimman paljon etukäteen, jos katsoit. Ai niin, jos... Mites meidän alkaa pitämään kuplakaunteria, Kekis? Tai minä... Katsotaan, kuka saa eniten continuous-useideja tässä läpipelussa ja miten pitkälle me päästään niiden kanssa. Sakava kauhistuksen kanahäkki, minäkin. Nää kontrollit on aivan lähtö. Starcoin alhaalla. Ei sinne sä kuulet. Okei, hyvä. Tulkaa tänne. Ei, mä olen toi. Me otetaan tuo Starcoin, tulkaa tänne. Sieniä. Se Apetsi tänne.
Ja sitten, tää on niin hidas tää liikkuu. Osaat sä leijailla tuonne. Sä varmaan... No 4-5 sekkaa aikaa. No niin, sitten nyt juostaan se vika on tason lopussa. Vaikka siitä on hirveän pitkä aika, kun me ollaan viimeksi pelattu Super Doge U läpi, niin mä oon itseasiassa vähän pelannut tätä omaa. Älä kuole, ota tuo. Äläpä ota. Sä oot, siis, tää on hyvä, kun tässä pystyy melkein pomppaamaan tuon One Upin itsellensä. Mutta se oikeasti, me ei saatu edes ensimmäisestä tasosta täysiä starkoineen. Tämä on surullista. No ei se ehkä niin surullista. Nämä kontrollit on aivan järkevää. Niin, siis, tämä ei pysähdy mikä viikko on. Siis, tässä on realistisen. Tosi realistinen. Ei ole ehkä realistinen. Ei ole realistinen, mutta siis kun Mario-peleissä luinkin esitetään. Älkää menkö vielä putkeen, koska ekasta on ei tosiaan mene putkeen tää homma. Siis, saanko nyt mennä putkeen? Saa mennä ihan putkeen tää. Mutta siis tää on hyvä, kun mä oikeasti muistan yllättävän pitkälti vielä nää kaikki Starcoinien sijainnit. Vaikka se on aika huolesta. No on joo, mutta se toisaalta on hyvä asia, koska tietää, että tää läpipelu ei kestä 3 vuotta. Sen takia, mikäli katsojat päätyvät äänestämään 100% läpipelun, eli nyt niiden ääni ratkaisee. Ja me haluamme yhteisen ääni ratkaisee. Ei, nyt meni. Mitä sä teit? Sä olisit saanut tuolla koopalla tuon. Koska jos sä et... Jaa, no. Ei. Kantaa. Mitä on? Koska siis jos tekee ihan vaan niinku... No, voin mä sen kuolemallakin hakea, okei. Okay. Kun sit se on sen koopan kilven voinut potkasta sinne, niin se olisi napannut sen meidän puolesta. Ja siis, tää oli siinä mielessä varsin huvittava homma, koska me ollaan tuon Facecamin kanssa nyt säädetty niin sanotusti vähän aikaa, että tuota. Ja sit, niinku, jos mä oon... Huomioon, että saa puhua tänään. Joo. Siis kun, mähän sanoinkin, että alkuperin meidän piti nauhoittaa Overcookeria. No sitten me keksittiin... Oi, tuo oli muuten taitavaa. Sitten me keksittiin, että me aletaan nauhoittaa Luigi Uuta, ja me tarvitaan Facecami. No mulla ei ole oikeanlaista linssiä, niin Apetsi kävi hakemassa vielä oman linssinsä kotoa. No me voidaan muuten varmaan vaan pomppia toistemme päältä. Lare ei ole tätä videokuvaamisen ammattia. Ei ole, kun siis on one. Niin tyyli olisikin. Mutta joo, siis minulla ei ole oikeasti oikeanlaista linssiä. Mä oon monesti pohtinut, että mun täytyisi ostaa semmonen itselleni. Mikä linssi? Vähän wideimpi linssi kuin nuo on. Osaatko Apetsi suositella jotain? No siis mikä tahansa Canonin tai Sigman wide linssi. Okei. Osaatko suositella jotain erityisen hyvää videokuvaamiseen? Tämä. Haluatko näyttää sen kameralle? Tämä. Paljonko se maksoi? Maksoin käytettynä vissiin 500 €. No se ei ole halpa. Mahdollisimman halpa. 500 €, se menee aina. Joo, ei toi ole vähän. Vähän niin kuin overkill. No on joo, siihen nähden, että et sinäkään vissiin ihan mahdottomasti videohommia tässä teillä ole. Joo. Tehnyt. No onhan me siellä meidän tuve-kerrossamme tehty niitä. Toki en mä tiedä, oltaisiko me tarvittu tuota Sigman linssiä sitä varten. Tietenkin tarvitaan. Niin, totta kai. Halutaan vaan pelkästään parantaa niin. Ja tosiaan, jos et tiedä, niin minä Apetsi ja vielä yksi meidän toinen kaveri, joka ei ole tällä videolla mukana. Hän ei ole keskustakin, se on pikkuvelin. Niin tuota tosiaan... Hän ei ole kaveri. Sä vaan oot. Kun Kekis sanoi, että näitä niin kuin Luigi U ja Mario U-pelailuja ei voi tehdä ilman Kekistä. Mikä oikeasti totta? Tässä oli sentään tällä kuplalla riittävästi nopeutta. Koska älä vaan Apets rushaa nyt, mä tuun ainakin täältä vielä itse kuolemaan, eikö siis tuota auttamaan sua? Rasbi! Tää on hyvä, kun me ollaan CS:ää pelattu, niin me voidaan nyt huutistella täällä näille jutuille. Milloin CS-video Lare? Mä en oo ite pelannut. Mä en ole legit pelannut sen jälkeen, kun viimeksi pelattiin oikeasti. Sori, mä tuun kuplalla. Mä en ole pitämään kuplan counteria enkä mitään. Mulla jostain se. Siellä on Rasroom. Ränkki vai pränkki? Ränkki. Mulla ei varmaan ole ränkkiä. Mä en usko. Mä epäilen, että mun kesällä viimeksi pelattu. Jollain lomalla me toidettiin pelata. Oisitko pelattu joulun? Mun perkele. Minä en ainakaan ole jouluna. Ai niin, tää oli tää helsetossi. Mutta se on kauhea, kun mä oon tottunut siihen, että aina niinku tietyllä aikaa pystyy hyppäämään tuon päälle, mutta tässä on nää hyppyfysiikat niin erilaiset, että siinä menee pidemmän aikaa. Näin joo. Meillä meni vaan 10 minuuttia näihin tasoihin, aina nää on tuplasti lyhyempiä, oho. Vedetäänkö me sitten koko maailma tässä? Kun yleensä tottunut siihen, että me mentään aina puolimaailmalla per jakso, mutta ei varmasti ota 10 minuutin videota. Tää kuvausetuppi oli valmiiksi niin hankala saada Tää on ihanaa, kun Miiverse on lakkautettu taas iät ja ajat sitten, mutta tässä ei ole vaan otettu pois sitä, koska se on oikeasti ihan jännä ja tallennetaan peli. Mutta joo, mitkä on teidän ensi fiilikset New Super Luigi U:sta näin pitkän ajan jälkeen? Onko ollut ikävä tätä peliä? Olisin muistanut paremmat kontrollit. Oikeasti? Eikö sä muistanut, että sä hyppää huonosti?
koska mä siis en todellakaan muista. Okei, okay, siis se on tällä... Joo, siis se on tällä... Siis kun mä just mietin, 2017 me ollaan tarvittu viimeksi pelata. Silloin se läpipelu on ollut. Kekiksen ääni on muuttunut siinä välissä? Se on vähän muuttunut. Jos joku jostain syystä muistaa, se toivottavasti ei muista, niin älkää muistako. Joo. Hei, ottakaa. No oliko sun pakko kaikkea, kun piti kuolla nyt siis? Hakekaa se koopankirpi ja potkaskaa sen alas, just noin hyvä. Mä menetin eläimiäkin ottaa. Hei. Joseja otetaan mukaan. Siellä on. Tässä ei ollut monivärisiä joseja. Haista sinäkin. Mä hoihin, että sä pystyt groundboundaamaan toisen pois tuolta josin päältä. Ei. Niin, että tällä ei saa vispaa. Niin, ei saa. Se on se apetsin kirous, että se joka ikinen kerta vispaa vähän sitä ohjeita menemään, niin ei sitten aina meinaa ihan onnistu. Jos ihan voi hyppiä näiden päälle. Joo, niin pystyy. Hei, tuota muuten pystyy saamaan ainakaan helposti tuossa tarkoin, ja näin voi tosiaan myös tehdä josin. No ei nähtävästi voi, kun mä osu apetsiin. Jos pitäisin pois tästä päästä. Voitko? Mitä suosi? Mitäs reist apetsi saa? Hyvin vaan appeja, kiitos. Hei. Mä syliin kun taasin vaan appeja. No hei, se meidän Starcodi tuota. Onko joku mun apetsi? Okei, hei. Ei kai siinä. Sehän meni hyvin. Miten mä sain nyt josin? En minä tiedä. Mihis mun josin? Ei kun kekis hyppäs pois josin päältä, eikö vaan? Ei. Okay. Ai, et hyppi. Groundboundasit, kun sä apetsi sitten. En. No mitä hiivasit? Mä olisin groundboundannut tässä. Heilatatko sä ohjaita? En. No, en tiedä. Täytyy katsoa videotallentassa, mutta tosiaan jokainen taso ollaan sitten ainakin menossa lävitte, että siltä ei valitettavasti vieläkään vältä. Piraja puutarhat. Tulee ihan Gusty Gardens mieleen Super Mario Galaxista. Meidän sanoo niin Super Mario Galaxista, mutta joo, sellaista peliä ei kyllä sitten kieltämättä olekaan. Siis täytyy myöntää, että mulla on ollut kyllä näitä Mario-pelailuja vähän ikävä. Tämmöinen täysin tyhjänpäiväinen touhutus on aina vallan mainiota ajan vietettä näin sunnuntai-iltapäivänä. Hetki, minimashroomia on tuolla. Se on niitä salapaikkoja, nyt täytyy sitten mennä vasta jälkikäteen. Mutta noita me ei kyllä tulla backtrackkäämään siellä, jos tarkoin ja mä tiedän sen. Niin mitähän se sitten on 100%? No siis siellä on vaan, tai siis tässä pelissä jokaisen tasoon on piilotettu jonkun sortin Luigi-referenssi, että löytyy Luigi-patsaita ja muita vastaavia. Mä ottaa sitä. Sori, mun ei pitänyt ottaa. Mä en tiedä, että sä oot noin huono peliä. No siis, niinku just tämmösen, kattokaa, siinä on Luigi-patsas. Noita on piilotettu joka tasoon ja niitä ei varsinaisesti niinku, niitä ei tule Starcone. Ei kyllä ne pitää spotata. Okei. Okay. No. Se vaatii aika paljon. Apetsi, mä pomppaan sun päältä. Varmaan. Noin. Ei mun tarvinnut nyt pomppaa sun päältä. No joo, mesiä vaan läpi siitä. Nyt noin pirajakasvit on itse asiassa varsin pelottavia. Ei sekö edes kuojonnu niin selvä. Siinä on kyllä ihan oikeassa, että tässä kyllä kestää joku valovuosi pysähtyä tällä, kun niin. Tää. Siis mitä tämä on tämä fysiikan juttu? Onko se niinku... Mikä ei näillä massa ole kovin iso, kun siis tää on se vaan paino, jotenkin pöliä. Paino. Mä en tiedä mikä se on suomeksi, mutta se on englanniksi momentum. Niin siis momentum, kiihtyvyys ei ole, kun se on acceleration. Näitä huijaustaloja me... Liike-energia. Joo, juurikin liike-energia. Näitä one-up-huijaustaloja me sitten tullaan käyttämään, koska meidän on pakko saada lisää elämiä tässä hommassa. Muistatteko, miten nämä toimii? Siinä varmaan luki, mutta en mäkään muista. Eka tulee kolikko ja sitten tulee Bowserin naamo ja tuota one-uppeja. Bowserin naamoja ei saa ottaa ja one-upit pitää ottaa. Eli me tehdään just päinvastoin. Eli käytännössä otetaan kaikki Bowserin naamat mukaan. Siinä meni kyllä. Siis, nää on ollut aina ihan kauheita. Minä en ole ikinä pitänyt näistä hommista yhtään. Joo, nää on kyllä. No, niin ollaan. Näitä. Niin, sä oot kerännyt tehokkaasti, mutta minä ja Apetsi ollaan kerätty sitten vielä tehokkaammin näitä Bowsereita. Että jos me nyt pari vaan... Mun ennätys on tyyliin 3 vaan appia tämmöisestä. Tossa on miten paljon me oltaisiin voitu saada. Oh, too bad, nothing this time. Onneksi noista kolikossa 7. Siis niitä vanappeja oli varmaan enemmän tarjolla. Niin joo, oli. Bowserit. Voi. Mutta joo, hei, nyt me päästään käyttämään... Nää ei ollut kuplakajattimia, vaan mitä nää kaverit oli. Kuplakajottimet. Ei, nämä ei ole kuplakajottimet. Ei, kun ei ole mahoja. Nämä on, joo. Nämä on pallomahoja. Kuplakajottimet on sitten vasta kolmosmaailma homma. Niitä tulee vasta kolmosmaailma, se on se jäätikkö. Ja kyllä minä olen etukäteen suunnitellut, miten tämä läpipelu pelataan lävitse. Se oikeasti, että tuossa Wide Linssi on ihan hitsiin jännä, jos multa kysyt. Oho. Jännä. No kun siis mä oon tottunut sut vähän. Ai niin, tässä pitää nyt vispata. Tää on kyllä, kun äskeistä josien kanssa ei saa, että näiden josien kanssa pitää vispata. Tuo vispata sana, verbi on kyllä hämmentävä. Minä olen aina mietiskellyt sen käyttöä.
Kyllä tuleva. Ei, oppa, ja voi turka sen. En tiedä mikä. Vispaa sitä ohjeen. Vispataan menemään niin. Ai niin, näillä pystyi syömään noita. Ei mitään hemmettiä. Tiesittekö te? Siis... Paviikko. Okei. Okay. Mut siis jos sä juokset tämmösellä babyosilla päin tuota, silloin kun sä et leiju, niin se syö sen. Eikö mä pysty jotenkin roikkuuteen jalkusta? Pysty. Se on ihan itse hämmentävä. Mä en tiedä, mutta mä syön nuo paha, enpä syö. Hei, mitä, minne mun josikat on? Tuolla ylhäällä on saarkoini. Ottakas, tulkaa tänne. Mä tarvin vähän sen boostia, kun mä saan aika paljon boostia. Näin ikä. Joo. Mä olisin voinut voltsaampata, mutta ei se mitään. Me tarvittiin kaikki menettää meidän baby, jos niin ei enää respawna. Voi ei. Ja Apetsi oli nyt sininen, joo. Ja täällä on tämän tason Luigi yllätys. Eikö ollut aika hieno? Ja tosiaan, siis tää pelihän oli Luigin, mikä kautta se ihana vaha laskutulta. Niin tää oli Luigin 25 vai 35-vuotis peli. 30-vuotis peli. Keskiarvollisesti oikein. Siinä lukee Luigi Third 30. Kuusta. Kiitos, minä saa itsellisyyden. Apetsi olisi tarvinnut... Apetsi olisi tarvinnut ehkä noita one-appeja mua enemmän, mutta ei kai siinä. Pistettiinhän mä sen mun muistikortti tuohon kameraan, muuten pistettiin. Onhan meillä se on muistikortti. On. En minä tiedä, mihin se nauhoittaa, jos sillä on kuitenkin livestriimattu koko ajan YouTubeen. Ei jos mikään yleensä. Hei, Lemin valot ulos, Linna. Lights out. Selkeä. Yes. Tosiaan näihin minun ihaniin englanti, suomi, englanti. Mitkä englanti, BBB. Ai niin, joo. Eipäs, ei takerrota yksityiskohtiin kekis tässä nyt. Ja mä muuten vihdoin oppinut kuttumaan sua kekikseksi. Mä sanoin viime läpipeloissa sua aina keksiksi. Se on hyvä juttu. Eikä siinä mennytkään kuin mitään montako vuotta. Okei, Apetsi voi kuolla rauhassa. Tai olla kuolematta. Joo. Tuossa oli, niin... oli aika eeppinen, täytyy sanoa. Mä tulin ihan vahingossa, että pääsin pois tuosta kuplasta oikeaan aikaan. Aika eeppiksi. Aika jännä vai mitä? Oottakaa. Mä teen tällä tavalla. No enpä teekään, mä teen. Enpä teekään. Oottakaa. No niin, noin ikään. Tässä saa hieman huijata. Te tiedätte, että me ei ole niin hyviä pelaamaan, kun... Ei mennä vielä. Katsokaa, me saadaan tähän tämmöstä niinku platformia, niin meidän ei tarvitse kuolla. Ja tässä oli tuolla. Oli tuommoinen Sahar, joten mennään hakemaan Star Coin meille. Störrekönnen. Mitä on Star? Mitä on... Piti kuolla siihen. Mitä on kolikko ruotsiksi? Varmaan joku kiinni. Kruunu? Eikö mitään kruunu? Ei me ruotteeksi. Kroonar. Star Kroonar. Tähti Kroon. Eikö se on Star tai... Star. Se on joku vastaava. Se on joku... Ei se ole laillista tollanen. Siinä on joku typerä käänny, mä oon kuullut sen. Se vois hyvinkin olla Star. Star. Siinä on se ihana suhu-ässä. Se ei kyllä ollut enää se... Kaikki aina kettuvilee sitä suhu-ässä sitä ruotsin tunnilla, tai opettajat siis. Mut siis, tää on jännää, kun mä en ole tottunut siihen, että mä voin pitää autofokusia, kun mun kamerassa on se hiipoti servo AF, se pitää joku vaan veteliä, kun tää on ihan mahtava. Monettakohan kertaa mä oon puhunut siitä, mun piti ostaa itselleni synttärille, että kamerassa enpä ostanut. Tai menkää te toiseen reunaan, niin me saadaan tuhottua tuota, tai toiseen laitaan, niin me saadaan tuhottua tuon Lemi mahdollisimman nopeasti. Tai sitten minä en edes osu siihen. Nämä bossit ei onneksi ole ihan kauheasti vaikeampia kop niihin tuota Mario-versioihin näin. Tääkin taitaa olla täysin identtinen sijo päälle. Apetsi, sä sait eka continuous edin tässä jaksossa. Ensimmäinen maailma. Jee! Se on juuri, ei ollut vasta kuin yksi per maailma. Mikä no, on, mikähän meillä on ennätys jossain läpi? Tää on 80. Se ei varmaan ollut siitä 99 kaukana. Ja tää on hyvä, kun pelilistaa nää meidän puolesta. No siinä menikin itse asiassa mukavasti parikymmentä minuuttia, mikäli nämä muut tasot ei tule olemaan niin vaikeita, mikä ei itse asiassa ole yhtään mahdoton ajatus, että ne tulisi olemaan hirveästi, tai ne on varmasti vaikeita, tiedän sen, kyllä. Että, joo, kyllä, että näitä tullaan sitten tosiaan menemään, ja niin, me ei voitu vielä lukea edes katsojien kommentteja, joten niitäkin nyt spämmätkää se kommenttiboksi täyteen kaikkea kivaa kysyttävää meille, niin me voidaan sitten tulevissa videoissa ja jaksoissa käydä teidän kommentteja läpi. Ja tuota, muistakaa myös kertoa videon... Description kommenttikenttään, videon kommenttikenttään siitä, että mennäänkö me tässä. Nyt on hankalaa, kun nämä teidän päännöykytykset näkyy, pudistuksen näkyy videolla, mutta joo,
Niin. Kommentoikaa kommenttikenttä, että haluatteko 100% sillä pelua vai ette. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta, tai ei meillä enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, minä olin Lauri, hän oli Apetsi, hän oli Kekis. Mitähän muuta, tämä on Wii U Gamepad. Me nähdään tulevien videoiden ja streamien parissa. Ja niin, saakka se olisi meidän puolesta vaan, että morjens!